Joo. Tai kuinka sulla yhtään? 80 kräkki. Tän lähti karku. No kun on rakkas. Oi ei. 30, 60, 90 osui ilma. Se on sun perses. Jäikö? Ihan ykkönen. Peppusta. En. Ootas sulla on. Sitten et kuole, please. Jäi! Joo. Sain tapaa. Se toinen. Se on tässä koune alla. Onko tässä? Tossa. Ei, se on tässä mulla. Se on joku toinen vielä. Kolkita. Sitä varmasti se ilma. 30, 60 sy. No ei ahtaa tätä. Näistä me saan ne tuot pois. Anna siellä silleen riidolla. Juu. Jäi. Jäi. Se on tapo. Eihän tässä. Puske. 50. Choppa. Mä kuole. Tavan tässä. Ja nyt tää lähtee liikkumaan. Räplä. Au. Okei, mä tipoin. Otan tässä hetki. No nyt. Kerro mua. Tässä. Otan katso haitti se tiputtu. Vähän huonossa angolissa, että mä saadaan tiputtua kotona. Mä oon se pullaa takaisin perässä. Tää on melkein pakko jumppaa, jos mä saan putoa tuon tientä. Juna alkaa meitä. Antaa haiti olla hetken. No, aloin sitä. Anna vähän kovaa pelotalla. 2. Riittää. Enks. Käytetään yhdet räpplerit. Tässä on meidän buildi. Ammo, ottaa ampu. Pääskö muuhun? Tässä on. Täällä nyt ketään. Meidän yläpuolella on yksi tiimi. Aloemmuksi. Toris blokkasi. Tää on kuollut joku. Ei siltä saanut mitään muuta kuin siipporakset. Haittinettaako? Perseeltä. Mä en pakko lähteä kiipeämään. Naamalla on porukka. Loppuu ihan aistis pala. Mä sain haitista kiinni. Jäi. Mä oon haatis. Juu. Mulla loppuuko ihan kotoraa? Nyt uusia. On sulla millä pelastaa. Ota tuo. Jos sä hiilfat. 10 sekuntia. Näyttää alas fragile. Mulla on vaan yksi damage-piste. Näyttää alas.
Jäi. Kamaa. Hyvä oli. Mitä? Jäi.